Hei, mä tässä just mietin. Vielä soittaa sinulle. No, joo, mä just tässä mietin, että kun mulla oli tää varattu ihan niin muille hommille, että jos sä soitat, niin päästäis tästä pois. Mutta mä ajattelin, että pitää odottaa tasaan saakka ennen kuin soittelee perään. Mä arvasin, että sä ootat mua ja sen takia mulla oli tuossa vielä tuli toinen homma, niin mä että voi nyt pitää nopeasti tehdä. Joo, eihän siinä mitään, mutta just joo. Se, että jos kauhean pitkään, niin ei sitä viti aloittaa kato mitään. Ei, kun me hoidetaan tää nyt. Hei, astrologisen seuran, miten mä tituleeraan sua? No, mä olen Suomen astrologisen seuran nykyinen puheenjohtaja. No niin. Hei, jos mennään siihen 64 perustettuun teidän seuraan, niin minkälaista vastustusta olette esimerkiksi saaneet, vai oletteko saaneet? No luulen, että siis vuosien mittaan tietysti kaikenlaista tietysti on tapahtunut, mutta ehkä joskus sitten 70-80-luvulla, kun käytiin ehkä yritettiin käydä jonkinlaista diskurssia sitten median tai tieteentekijöiden kanssa, niin varmaan ehkä silloin jotain näkyi. Mutta aika rauhassa voi seura toimia. Tarkoitan siis sillä, että ei meidän yhteiskunnassamme ole mitään suurta vastustusta, joka näkyisi jollain tavalla tietoisena toimintana. Se, että joku Skepsis ry kirjoittelee, tai oikeastaan niiden jäsenet kirjoittelevat jotain keskustelufoorumilla, on varmaan niin kuin toinen asia, mutta yhdistyksenä me saadaan hyvin vapaasti toimia. Että ei ole mitään sellaista tahoa, jonka kokisimme, että se hyökkäisi tai meitä vastaan jatkuvasti. Niin, joo, soitinkin Skepsis ry:hyn ja siellä hienovaraisesti sanottiin, että astrologisen seuran tällaisiin asioihin ei uskota. Kuinka yleistä tämä tämmöinen teidän seuran niin kuin tämmöinen uskottavuus on? Ei varmaan, siis astrologia varmaan koetaan jonkinnäköisen taikauskon mittatikuksi, mutta uskottavuus varmaan pitäisi miettiä, että kenestä keskustelemme siinä vaiheessa. Onko se henkilökohtaisella tasolla ihmisten keskuudessa tai julkisuudessa sitten, että onhan tieteentekijöillä eri tieteen aloilla tietysti on oma näkemyksensä astrologiasta ja sen uskottavuudesta, mutta jos me puhumme nyt sitten ylipäätänsä ihmisten suhtautumisesta, suuren yleisön suhtautumisesta, niin en mä usko, että tässä on ihan selkeä ero tietenkin. Eli, sano vaan. Niin, tässä on selkeä ero, että kenen silmissä meidän pitäisi olla uskottava, kysytään näin päin. Niin, kenen silmissä pitäisi olla uskottava, mistä se tulee se uskottavuus vai pitääkö sitä ollakaan? Niin, eli kyllähän sitä voisi lähteä siitä, että tässä usein haetaan jonkinnäköistä, tämmöisellä uskottavuuskysymyksellä jonkinnäköistä rajanvetoa tieteen tekemiseen, kun puhutaan astrologiasta. Eli voisi tietysti miettiä sitä, että yleinen tämmöinen astrologinen maailmankuva ja ihmiskuva poikkeaa varmaan tieteen meille tarjoamasta mekanistisesta, kausaalisesta maailmankuvasta, joka on tavallaan hengetön. Ja tästä varmaan tulee jonkinnäköinen vastakkainasettelu. Eli astrologiassa varmaan maailmankaikkeuden ajattelevan ollaan useimmiten tämmöinen syklinen, dynaaminen, orgaaninen, jopa tiedostava. Eli meidän kosmologinen näkemys, maailmankaikkeudellinen näkemys ja ihmiskuvan näkemys varmaan poikkeaa siitä, mikä on vallalla oleva yleisin tieteellinen maailmankuva ja ihmiskuvan näkemys. Niin, vaikka sitä uskottavuudesta puhutaan, ehkä vähän astrologiaa paljon mollataankin, niin radio, TV, lehdet ovat suhteellisen usein käsitelleet astrologiaa palstoilla ja ohjelmissaan. Mutta aika tarkoitushakuisesti. Aika tarkoitushakuisesti ja yleensä se astrologille tai astrologian käsittelemiseen varattu aika niin on yleensä keskittynyt lähinnä siihen, että pyritään kyselemään, minkälainen luonnontieteellinen ilmiö voisi olla astrologian selittäjänä.
Useimmiten sitten astrologia käsitetään enemmänkin viikkolehtien tai aikaislehtien horoskoopeiksi. Eli kyllä siinä, miten media käsittelee astrologiaa, niin on aika tarkoitushakuista. Ja sitten myöskin se, että usein jos astrologit lähettävät jonkinnäköisiä vastineita, niin ei mediassa välttämättä julkaista. No minkälaista vetovoimaa tänä aikana yhdistyksellä on? No yhdistykseenhän tällä hetkellä kuuluu vajaa 450 jäsentä. Suomessahan toimii 2 muutakin astrologista yhdistystä, sekä Tampereella että Turussa on astrologinen yhdistys. Luulakseni Suomessa varmaan ehkä reilusti alle 1000 ihmistä kuuluu astrologisiin yhdistyksiin. Ja astrologian harrastetaan myöskin yhdistystoiminnan ulkopuolella. Se, että tuosta astrologiasta, minkälaista vetovoimaa sillä on. No kyllähän varmaan digitalisoituminen ja tietoisuuden leviäminen erilaisista vaihtoehdoista, mitä maailma tarjoaa, niin on lisännyt astrologiaan yleistä kiinnostusta, mutta voisi ajatella se, että kiinnostus sen astrologian harrastuneisuuden sitten aste vaihtelee. Ja tavallaan tämä digitalisoituminen on tuonut sen yhä useammin ulottuvuuteen, mutta se on siis johtanut astrologian popularisointiin ja ihan pinnallistumiseenkin. Ja voisi sanoa, että ehkä astrologian käsitteiden ja symbolien ympärys sitten vaihtelee. Mikä ihmistä vetää astrologiaan, sitä varmaan sinua kiinnosti myös tietää. Myöskin, joo. Joo, niin tämähän on oppijärjestelmä. Astrologiahan on oppijärjestelmä. Ja voisi sanoa, että voidaan erottaa niin kuin ehkä 2 suurta kiinnostuneiden henkilöiden ryhmää. Yksi on varmaan se tyypillisen se, että astrologia on koettu olevan tämmöinen itsetuntemusta parantava tutkimusjärjestelmä. Siis sehän on oppijärjestelmä. Ja se auttaa ymmärtämään sekä ihmistä itseänsä ja että sen ympäristöä ja sitä välittää vuorovaikutusta. Ja astrologia antaa sen käyttäjien mielestä mahdollisuuden näiden astrologisten arkkityyppisten symbolien kautta tutkia itseään ja omia reaktioitaan, minäkuvaansa ja sen kehittymistä. Ja tosiaan myöskin suhdetta ympäristöön. Samaan aikaan sekä sisältäpäin, kokemusperäisesti, empiirisesti tutkien ja tavallaan sen kartan avulla katsoen itseään myös ulkopuolelta ja saada sitä perspektiiviä. Eli kyllähän tämä, että se on väline, jolla voi tutkia itseään, on se tärkeä kohta. Ja toista, mitä astrologia myös kiinnostaa, on se psykologinen, tavallaan holistisempi ihmis- ja maailmankuva. Niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että se astrologian maailmankuva ja kosmologinen selitysmalli on ehkä vähän toinen. Joo, hyvä. Kiinnitin tässä eri asiaa huomiota. Anteeksi. Palaan vielä tähän aiheeseen, että millaista toimintaa Suomen astrologisella seuralla? Astrologisella seuralla, joka on tosiaan, niin kuin sanoit, yli 50, niin löytyy suomenkielinen astrologinen julkaisu nimeltä Astrologos-lehti, mikä täytti 40 vuotta. 4 kertaa vuodessa ilmestyy astrologista tietoutta ja käsityksiä jakava lehti, jossa on sekä kotimaisten että ulkolaisten kirjoittajien artikkeleita. Sitten meillä löytyy myöskin erilaisia kaikille astrologista kiinnostuneillekin, ei tarvitse olla yhdistyksen jäsen, tapahtumia, seminaareja, workshoppeja, luentoja. Yhdistys ei tällä hetkellä järjestä pienryhmätoimintaa, mutta yhdistyksen jäsenet toki järjestävät jonkinlaista pienryhmätoimintaa. Ja sitten vapaamuotoisia tapaamisia. Eli tavallaan tämä astrologista tiedottaminen, mikä on sekä lehden kautta että meidän kotisivujemme kautta. Suomen astrologista seuraa löytyy kotisivut ja Facebookissakin sivut. Niin sen lisäksi meillä on sitten koulutusta myöskin ja niin kuin eri muodoissa. Kyllä. Tuleeko nyt kaikki läpi sitten käytyä, mikä niin kuin nousi tästä nyt? Että... No se, että
sä kysyit, mä sanoin, että oli kahdenlaisia astrologian harrastajia. Eli toisia ja suurinta osaa varmaankin, miksi astrologian piiriin tullaan, on se, että sen koetaan auttavan siinä itse tutkiskelussa ja näiden arkkityyppisten, tämän symbolisten arkkityyppisten kokemusmallien kautta. Ja on se yksi tärkeä. Ja ihminen pystyy tavallaan se mahdollistaa itsensä ja oman elämänsä tarinallistamisen. Eli me voidaan tavallaan miettiä meidän omaa elämäntarinaamme ja muokata niitä asenteita ja annetaan merkityssisältöä tässä viitekehyksessä, missä me toimitaan. Mutta se, mikä usein unohtuu, että astrologiassakin niin ei pelkästään tutkista ihmisen mieltä tai ihmistä, vaan astrologiassa löytyy myöskin, ja osa meidän harrastajista on hyvinkin kiinnostuneita tutkimustyöstä, tilastollisesta tutkimustyöstä ja kenttätyöstä. Ja astrologia lajeja on myöskin finanssiastrologia tai poliittinen astrologia, yhteiskunnallisten ilmiöiden tarkastelu. Sääastrologiaakin on yksi astrologian laji. Eli tavallaan se, että mitä me astrologiassa teemme, niin astrologia on tavallaan syklien tutkimista. Ja esimerkiksi tämän mainitsemani arkkityyppisten teemojen lisäksi niin kehityspsykologia, ikäkaariajattelu on hyvin selkeästi yhtymäkohtaa astrologiseen symboliikkaan ja ne planeettojen syklien ja merkityksiin. Tämä usein varmaan hämmästyttää ihmisiä. Kyllä. Eli se on huomattavasti, se on oppijärjestelmä ja kaikki eivät suuntaudu ihmisen minuuteen siinä tutkimuksessa astrologiassa, vaan ihan niin kuin myöskin ympäristöön ja ilmiöisiin. Mahtavaa. Tuosta mä vaan poikki ja kiittelen kovasti, että aikaa järjesty ja saatiin tämä tehtyä. Mahtavaa. Joo. Eli sinä tietysti otat siitä sen, minkä haluat, mutta niin kuin huomaat niin, että 10 minuutissa haluaisit minun kertovan jotain asiasta, mikä on hyvin laaja ja jossa hyvin paljon ihmisellä on ennakkokäsityksiä ilman, että he perehtyvät asiaan. Joten niin kuin mä sanoin sitä alun perin, kun sä soitit minulle, että nämä usein meille annettava aika on aika lyhyt. Ja sitten varmaan olisi hauska päästä ehkä selittämään vähän enemmän, että mitä me ajattelemme. Mutta että astrologiaan tosiaan niin ihmisiä vetää eri asiat. Joo, kyllä. Hei, mä katon vielä, että tulihan tää talteen. No, tuo. Mahtavaa. Joo, tietenkin sä varmaan nyt julkaiset tämän perjantaina. Mua tietysti huvittaisi katsoa siis siltä osin vaan se, että miten sä lainaat minua, että mä yritin olla nyt mahdollisimman selkeä. Mutta että ne lainaukset, sinä valitset itse sen tavan, millä totta kai kirjoitat. Mutta että jos sä lainaat minua, niin olisi mahdollisimman niin kuin oikein. Niin onko minun mahdollista... On sinulla mahdollista. Joo. Minä nimittäin huomenna tämän teen ja sitten mä voin sinulle laittaa sähköpostia tästä rungosta, minkä näköinen se tulee olemaan. Joo, koska kyllähän se on se astrologia, se psykologinen ja holistisempi ihmis- ja maailmankuva, joka vetää ihmisiä sitten siihen, mutta harrastajia, niin kuin sanottu, niin vaikka tämä oppijärjestelmä, niin ihmiset sitten soveltavat sitä itse ja sitten mitä enemmän tulee harrastajia, sen enemmän tulee myöskin lieveilmiöitä. Mutta sä pistät sen... Mitä ne lieveilmiöt? Miten sä niitä kuvaat? Lieveilmiöt sillä lailla, että mikä tahansa asia, kun se yleistyy, niin se tietyllä tavalla pinnallistuukin myöskin. Niin, tässä oli puhetta. Kyllä se pinnallistuu ja sitten astrologia on verrattu ihan siihen, että se on vähän niin kuin kielen opiskelua, että kestää omaa aikansa ennen kuin opit kieliopin ja vivahteet. Mutta ja sitten se, että jotkut ihmiset ottavat siitä vaan sen, minkä haluavat ja näkevät ja sitten tekevät siitä omaa. Joo. Näin. Mutta tosiaan niin kun Suomessa ei ole ongelmia astrologian harjoittamisessa, ei myöskään sen ammatin harjoittamisessa. Mutta se uutisista lukean ajoittain sitä, kuinka lainsäädännöllä pyritään niin puuttua astrologian harjoittamiseen myöskin. Hei,
hei, miten me nyt tehdään tässä, niin mihin sähköpostiin mä laitan sulle? Sä nyt tietysti, mä olen tietysti puheenjohtajana puhunut seuran puolesta tai näin, mutta mun näkemykset on tietysti ennen kaikkea minun omia näkemyksiäni. Eli tietysti voit laittaa mun henkilökohtaiseen sähköpostiin, koska sitä mä kaikkein helpoimmin pääsen nopeammin lukemaan. Ja se on soile.naskali. Miuku naskali. ki-siatsu.fi. Elikkä soile.naskali No pistä siihen Sassin postiin. Sä oot kerran hakenut mun tiedot sieltä Suomen astrologisen seuran sivulta, eikö totta? Kyllä. Laita sinne puheenjohtajalle sitten suoraan. Niin, sas.puhjo. Joo, niin tää on paljon helpompi. No niin, joo. Kun mä tosiaan en ihan tuota kaikkia saanut, niin on helpompi, että mä laitan tähän. Mä laitan huomisen päivän aikana jossain vaiheessa. Nyt en osaa sulle tarkkaa aikaa sanoa, mutta jossain vaiheessa niin pystyt sitten vaikka iltasella sen käymään läpi. Kyllä. Perjantai-aamuna se tulee julkaisuun. Joo. Niin mä yritän tämän tehdä nyt osaltasi niin äkkiä valmiiksi kuin voin. Ja sitten mä lisään tämän skepsiksen tähän samaan yhteyteen. Joo. niin, jossain huomisen päivän aikana. Joo, ja mä usko, että siinä varmaan mitään on, mutta ihan siltä varalta, että jos jotain, mitä mä oon sanonut, onkin kääntynyt jotenkin ihan toistepäin. Tai tullut selkeä. Ei aina, että luetaan nämä, niin kyllä. ei tarvitse jälkikäteen käännellä näitä. Aivan. Sitä niin, mä ajattelin. Se on kurjaa aina, ja sitten kun on mahdollisuus siihen, niin näin. Niin, hyvä. Kiitos sulle. Kiitos. Moi. No moikka, no eihän ne taas, mä nauhoitin koko ton jutun sitten. Mutta eihän se ole 2 kysymystä ollut tyyliin ja mä sitten polpotin siinä sitten menemään, että toivottavasti nauhoitin.